Joo, eli meillä on ollut täällä Valloksilla tämmöinen vuoden työkaveri äänestys noin 10 vuoden ajan. Työkaverit äänestää keskuudestaan tämmöisiä hyviä tyyppejä ja auttavia kavereita. Tämä äänestys tapahtuu yleensä tällä vuoden loppupuolella ja äänet yleensä jakaantuu aika tasaan ja kuitenkin voittaja sieltä on aina valikoitunut aika selkeästikin. Meillä nämä voittajat sitten pääsee tähän voittajien seinälle ja tänä vuonna tuotannon työntekijät valitsi vuoden työkaveriksi Tuomas Lehtimäen. Tuomas on semmoinen kaveri, että sen kanssa on kaikkein helppo tulla toimeen. Se on aina innokas oppimaan uutta ja jaksaa olla kiireenkin keskellä ystävällinen ja semmoinen. Tässä on semmoisen palveluasenteen siinä omassa toukussaan koko ajan. Me voidaan kyllä kaikki esimerkiksi seistä näiden henkilöiden takana, että oikeille ihmisille on palkinto myönnetty vuosien saatossa.